katsotaan, päädyimmekö grain tradeen. Vai älyisikö vanha kunnan talon? Melkoinen oli peli. Niin sulla oli tosiaan... Grain trade center. Ah. Trade. Ihan tapaa. Mulla ei sitten ollenkaan silukoita koskaan. Mulla. Snapperi katteli tonne toiseen suuntaan. Hui! Kiitos. Vähän pelästyi. Ei näy liiket. Joo, punaisella ovella ei kans. No on ees niipaa veke. Mhm. Ah, etupuolella. Kävee ja vaan tuli häiritsemään mua. Se ruumis tippui mua eteen. Hyvin koomisen näköistä. Nauroin kun se kuoli. Naurettava kuolema. Se kävi ja tullut ton... Motellis kuuluu laukauksiin. Okei, okay, motelli, okei. Okay. Kimpus kävi polveen monta kertaa, että se tippui pois. Kumma kaveri. No mä vähän luuttaan täältä. Käyn sisään. Paris kävi. Jep. Tän ei varmaan spawninut sit muit squadeja. Voi olla, mutta... Mä olin vähän niin kuulevinen joku Southwestissä, mutta en osaa sanoa. Nää halppiskuulokkeet vähän välillä niinku bukaa. Ehkä sen takia ne on ihan halpoja. Nää siellä ketään. Jep. Ei kai täs. En näe ketään, joten se tarkoittaa, että siellä ei oo ketään. Ei, ei oo, ei oo. Räyskeltiin taas. Olisiko motelli? Joo, tai farmi. Niin, no, eikö tää koko mappi on farmi? Ah, se. No se toinen. Toinen farmi. Wheatfield. Stablessi. Stablessi. Niin, niin, se talli. Se talli.
Oot kaiken kattu. Mä vein kaiken. Mä löysin LCD:n, kaapeleit, tuulettimen ja pagerin. Mä ois jaksanut tätä kaikkea paskaa tulta. Hei, tässä on sulle boa. Tää on varmaan arvokkain näistä kaikista. Boa. He, vähän cool. Toi vähän niinku toi banana computeri vai mikä se onko? Banana board. Jaa, sekin. Katso se ulkona. En mä kattonu. Kato sä vaikka ne panoslaatikot. Ehkä siellä on kasa M80 odottamassa sua. Sepä. No voi vittu. Toi! Me pois! Joo. Siellä oli vittu vihollinen. Mä vaan ruiskin sinne. En näy, ei joo, mitään käy, missä se oli. Se sai multa vaan jala. Niin, et sä hakenut enempää. Yritti. Vittu. Kyllä se siis osui mua kai toisen kerran jalkaan, mutta meni vaan vähän maaleeksi. Eli se ampui niistä taloista. Talon ikkunasta kai. Toi, missä sä olit, niin mun mielestä se tie, mikä on niinku tonne länteen, siitä on paras näkymä. Eli se on jossain sen tien varrella. Sulla oli se SKS, eikö? Joo. Vittu! Saiko se? Ei. Ei saanut. Nään. Sain. Se kuoli? Kuoli, mutta se oli päähän ompu. Okei. Okay. Täällä oli joku, kyllä mä vittu kuulin. Se otti vaan taakse, kun se kuuli meidät. Just. Meidän pitää vyöryttää sinne päin, tää reunalla. Mä tuun sua päin, mä otan kipulääkkeet. Joo. Mutta toi oli se, joka tuossa äsken sua ampu. Sillä oli pitkää. Sillä oli sniperi. Joo. Okei. Veikkaatko, että se oli yksi? Näistä nämä on aina vaikeita. Vitu vaikea sanoa. Se saatto, tosta pystyy ampua mua vaan varpaaseen, niin sen takia se ampuu mua vain varpaaseen. Niin aivan, kun sillä ei ollut kulmaa sun päähän. Jep. No mä vyörytän vasemmalt, messä vai oikealta. Katsotaan kumpi delaa ekan. Niinpä. Eli se on tässä näin sen kivimuurin takana heti. Puolella. Joo. Kato nää puskat. Ei oo tässä heti ketään. En kuollut. Ai tossa sen ruumissa. Joo. Oh my god, eli se oli siellä, missä me spawnattiin. Jep. Tu mikä paskapää. Ei muuten varmaan spawninut täältä. Ei se. No sun tappo, ota sä. Täällä oli joku level, mosin mies level 4. Jep. Vitoses body armor kuitenkin. What? Onks toi komposiittii? On. Joku tapittää. Vain. Holy shit! Lonkalta pää. Moro! Mitä se koit? Sillä ei ollut edes kypärää, se oli ihan nekke. Sä sait toisen tapo, onnittelut. Sen saat kyllä katsoa. AKM rumpulippaan. Ai tällä sun ekallas. Niin. Täällä on AKM ihan täyskitissä. Tää oli vaan joku, täällä oli vaan aksu. Jos sillä on mitään. Ihan vituun stormtrooperi isoin kitti. Mä! Täällä on lisää! Mistä näitä tulee? No ympäri ämpäriis, mä oon loukus. Joo. Tuu pois vaan, jos pystyt.
tähän. Menin maihin. Heitän käkri! Ei, kuoli, sori. No nyt se ainakin kuoli, saatana. No nyt se ainakin on kuollut. Se ensin meni maihin ja sitten töpsähti, eli se varmaan oli viimeinen. Just niin, mitä vittua? No on kyllä helvetti soikaa. Me tapaamme, siis tää äijä tuli vaan yksi ja sit kaikki muut vaan vyöry perässä. Eli kuinka nyt tossa oli? 2, 3, 4 Joo. Oliks tää niinku joku random tiimi, joka... Tää haiskahtaa random matchmaking, eli just silleen miten kaikki tulee vaan peräkanaa. Aivottomasti päällä. Mitä helvettiä. Nyt pitää ottaa ihan... painkilleri sen takia, että saa edes lootittua noin. No, onneksi mulla ei mennyt raajoitos kuitenkaan. Vittu, siinä lyhyellä olisi ollut dessu, se olisi voinut heruttaa mua, kun mä lootin. Joo, mä yritän saattaa yhden äijän nyt tästä vihdoinkin katottua, niin pääsee liikkeelle. Herri jumala, ei kerkee. En mä niinku hae kuolemaa, mut kuolema hakee minua. Kuva on yritys. Täällä on vaan PS-panoksia. Ihan budjettimies. Okay. Oil roomiin. Onneksi tällä ei ollut mitään hyvää. Repus. Pustäkki. No, no itse asiassa. Tää oli level 29 äijä. Silloin oli PP sen yhdessä lippaus. Oliko sulla mitään muut kaveri? Ei. Yksi lipas täynnä hyviä panoksia. Täällä on joku superekoilija. Jep. Onko se, että neljännestä lähtee vain suppressori ja iso lipas ja mulla ei ole väliä. Ai niin, mutta se onkin tommonen ihan vitu iso lipas. Totta unohi. Oh fuck me. Mulla on tämä käsine, onko siinä mitään? Ei. Silloin oli dessu, jossa oli tiiäksä, tähtäimen alusta, mutta ei tähtäintä. SJHP, eikö tää ole level 4 panosta? SJH. Joo, se pitäisi olla kai se parempi. Oh fuck, eli tää olisi voinut tappaa minut. Mitä vittua, siis tän... Täällä on tää tähtäinständi, se peittää sen jyvän. Oi vittu. Se ei saanut meitä, koska se esti se oma jyvänsä. Jep. Uhuh, no vähän kuin se oli mulle hyvä. No, täällä oli level 3 rigi. Ole jää. Mosiini nyt tänne maahan. En mä tiedä, nää kaikki tuntuu vähän glorifoidulta skävelt. Sä tyylin tapoit ainoan kitatu äijä. Jep. Ei vittu, tälläkin oli ihan uskomattoman huonoa panosta kyyvissä. Joo, joo. Oikeastaan. Se on se yksi äisellä nurkalla, niin kävit sä luuttaa sen. Se viimeinen tyyppi. Sillähän nyt oli vielä gearia. Sillä oli level 3. Niin kuin rigi. Okei. Okay. Ei silloin, sillä oli vaan haulikko. Okei. Okay. Ei sillä juurikaan mitään ollut. Joo, mutta tämä on valmis. Kyllä. Droppasitko sä tän E3, tän first aid kitin? Joo, siinä on 4 jäljellä. No. Sit mä ymmärrän, miksi sä droppasit se. Sä et ottanut tätä AK-trumpulippaa. Mulla ei mahu mitään mihinkään. No mä voisin tehdä sillä tilaa sit. Mä veikkaan, että jos mä saan ton... Joo, mulla on niin paljon aseita, mitä saa myytyä, niin ennemmin mä myyn näitä armoreita. Gotcha.
Juu, mä sain sen messi. Kaikkee. Kävelee pihalle. Mä menin maihin. Suoraan 70-60 suunnassa. Mä en näe mitään. Se saattaa olla itse asiassa siinä itse... Vähän niin kuin tuossa siilorakennuksessa. Okei. Okay. No vittu, nyt mitä droppaa tää ase, jotta mä saan ton SQS:n takas. Juokse! Joo, siellä on. Ammut sä sitä vai? Joo. Mä luulin... Se oli skävi vaan. Joo, se oli skävi vaan, mutta mä... Kun se meni niin suoraan tonne justissa, missä se aikaisemmin ääni kuulu. Mä muistan kaksi. Mä vissiin ammuin sitä kerran niinku... Vatsa ja kerran rintakehää. Se olisi kuollut muuten tosta. Mut se on ihan paskana nyt. No eikö se ole. Mennään eteenpäin. Tossa on toi ase. Mä haluan heittää stun grenade. No nyt sä kyllä elät villiin elämään. Mistä haluat muuten mennä ulos? En mä tiedä. Täällä on useammat askeleet. Sisällä kuulosti askeleilta. Mennään tsekkaan. Ei näe mitään tonne sisään. Tarttis taskulampu. Mä pyöritän sisällä. De nada. Joo, no. Siinä sit. Eli... no onks mä jo vaan mentävä motelli reunaan pitkään? Se ois lähin. Jos otetaan tohon eteläreunaan kiinni. Jep. Tää oli, tässä oli jo niinku... Koko talon täydeltä tohinaan. Aika lailla. Mä vois lipas ton tässä kohdassa. Skävei elos. Joo, se on mennyt uusiks. Lipas tyhjä. Vittu toi äijä kyllä, onneksi. Mulla oli pää tosiaan piilossa sinne suuntaan. Se oli... Se olisi ihan saanut. Hyvin vähän. Se olisi saanut mut hengiltä ihan suoraan. Mhm. Tos vaan näkee, että kui syvällä kandee olla sit, kun menee tohon luuttiin ensi kerralla. Jep. Tämä ei halunnut olla justiinsa avoin ennen kuin tonne norttisuuntaan. Nord-east-suuntaan. Tää on kyllä oikein siinä mielessä paha spotti, kun ei vaan voi olla varma, että onko siellä ketään. Jep, siinä mielessä. Se on johonkin aina avoinna. Mm. Ja koska me kuultiin Nord-eastista rähinää, mä oletin, että siellä voisi olla. Autosmaa. Jep. Ei, se oli... Skävi. Joo, mä katsoin vaan, että tuolla oli yksi hauta oli vihollinen, mutta ei ollutkaan. Joo, motellilla on pikku rähinät. Näköjään. Kuulostaa umpilti?
Ja tuossa on tielläskävi, haluatko hoitaa? Tielläskävi. Heti ton puun takana. Näkyy. Nyt se näki mut. Sain. Tyylisen kuolema oli lujempi kuin mun laukaus. Jep. Toi kuulostaa skävi tappelulta. Voi hyvinkin olla. Ja se oli just siinä niinku parvekkeella. Aha, sitä mä en nähny. En mä nähny, mutta se oli just se kuuntelee tässä, niin se oli tasaa siinä. Jossain siinä joo. Ouch, menikö sun jalat? Ei tapahtunut mitään. Hää? Se tulkitsi ton osumiseksi välissä. Mitä helvettiä? No mul meni. Sulla meni. Mm-hmm. No. Pitikin mennä koittaa. Niin. Se on kuule ihan oma vika. En käskenyt. Ethän sinä aiko hyppäis pitkä kaivoon. Jos joku muukin. Siellä on sitten enemmän porukkaa. Bileet. Kulpe. Taas yksi juissi. Ei oo kulunut paljon. Onks meidän tarvet käydä motellissa? Ei. Jos me vaan kriipataan reunaa pitkin. Skabatko on siellä sisällä? Niin. Saiks sä muuten sun SQS tapo? Sain. No niissä. Toi yksi hyvä boksi. Mä haluun käydä kattoo sen. Se on ihan hyvässä suojassa. Kato vaan. MPFM on joku reili. Nordissa on porukka. Tässä mun yläpuolella juoksee. Tuli alas. Vittu mä en näe. Nyt vestissä. Sain yhden, se olis kävi. Vitu hyvä. Se oli se. Tuskin siellä mitään on. Ei, ihan naked. Okei. Mä sanoin, että yllättävä pelaaja. Jaa. Juu. Mä sanoin, että jatketaan. Mut se oli kuitenkin kiva, että se kuoli tohon, eikä meidän perässä jäänyt kattomaan. Niin. Kun musta tuntuu, että se tiesi, että me oltiin siinä. Meinaaks, että se aavisti? Se oli kuullut mun juoksemisen. Just. Niin se tuli kattomaan, kun mä olin luuttaamassa. Niin, nyt pitää varoa. Tää saattaa olla häijyjä skävei. Mhm. Siellä on se yksi kävi P90-sellä. Ei näy partsilla. Bottis kävi elossa. Tässä on muuten käyty. On joo. Nää on lootattu. Mutta ekstrakti on käyttämät. Näkyy yks tuolla partsilla? Roskia. Siellä saattaa. Siellä on ruumis. Joku kävelee 300 suunnassa. Se on se bottis kävi. Joo. Partsilla on ruumista. No niin, eli kaikki kuoli sen. Jep. Ei ne meitä ammu. Ei tässä kerkeä ampua. Bottis kävi suoraan northeastissa. No vittu, se ampuu mut käden. Oi, kerkes ampuu. Aika kuva jätä. Joo, meillä. Ei, Molon ja Tovi. Kui sä tommosen sytytit? Pitää pistää tupakaksi. Näköjään. Pum. Siitä pääsee kylläkin ohi, mutta ei päästä tuohon suojaukseen.
Onpas tää kiva tää motelliekstrakti nyt. Vähän lihaa. Joo, ennen tää oli vähän rankka paikka käyttää. Jaa, vai että luuttiongelmia. 400 tonnia. Kaksi operaattoria tapettu. Sama homma. Se oli kyllä vittu, kun hyppäsin ja tuolta lonkalta purustasin ja ensimmäinen panos ohta. Jep. Sitä vähän kyrpi. Outo matsi. Mä katson tuon elikkää.